need to heap it! Tuloa Madcookin ilmestysmajaan, jossa tällä kertaa luennoidaan ekologisesta aterioinnista. Tämä on elintarviketeollisuuden käsitys eläimestä nimeltä lehmä. Se saattaa olla herkullinen, mutta hiilijalanjälkensä puolesta se on täysin töykeä elikko, joka kuluttaa vuotensa ryhtäilemällä ja piereskelemällä ilmakehään reikiä. Jokainen tietää, että lentäminen, kiesailu ja muu liikenne saastuttavat planeettaamme saatanasti. Mutta ainakin minulle tuli hiljattain täytenä ja hyvin ikävänä yllätyksenä, että lihateollisuuden ilmastopäästöt ovat aivan samalla levelillä. Siellä kotisohvilla luutuneimmat mankelinaamat jo nillittävätkin, että rantala disauttaa lihahommia, vaikka on aikalaistodistusten valossa itsekin fistannut mittavan määrän miittiä alas kurkustaan. Ikävä todeta, mutta nykyaikana ei enää kukaan aistiva, tunteva ja tai ajatteleva ihminen voi yksinkertaisesti ohittaa olan kohautuksella lihateollisuuden perkeleellistä epäekologisuutta. Joten valitettavasti en voi vittu minäkään. Vittu nitu hipit! Tällä kertaa asia olkoon siis pihvi. Valitettava fakta kaikille meille, jotka olemme allergisia tofulle, on se, että yksi lehmä sprägäilee päivässä 250 litraa metaania, joka on, kuten kaikki me higarit, jotka emme nukkuneet koulun kemian tunnilla tiedämme, yli 23 kertaa hiilidioksidia taakimpi kasvihuonekaasu. Koko maailman karja heittää leijaa siinä määrin, että kantturat ja svainit ruffuttavat yksinään yli kolmasosan maapallon kasvihuonemetaanipäästöistä. Siihen kun lyödään vielä päälle se, että maailman vesistöjen pahin pilaaja on samojen elukoiden skeida, niin oksat helvettiin. Diippitieto on myös se, että possut ja sarvipäät vaatii jo kuumottavan paljon hiilisauvia, elikkä elintilaa. Eläinteollisuuden reviiri kattaa laituminen ja rehupeltona jo yli neljäsosa meidän planeetasta. Sademetsää kaatuu tälläkin hetkellä pelkästään sen takia, että vikaruokaan koukuttuneen länkkäriräkänokan Happy Meal nitkuihin saataisiin se päivittäinen fiksi. Ja lukuja pukkaa. Vuodessa maailman tuotanto barbapapat skruudaa yli hilseen menevät 700 fokken miljoonaa tonnia viljaa. Fokken miljoonaa tonnia viljaa. Fokken miljoonaa tonnia viljaa. Sillä määrällä voitaisiin ruokkia 3 miljardia ihmistä ja samaan aikaan miljardi ihmistä näkee nälkää. Eihän tässä tarvitse olla edes tunnankaltainen, naivistinen maailmanparantaja ja hamppuhousuihin temppehiä ripuloiva ituhippi. Vitun ituhipit! Ymmärtääkseen, että mitä vähemmän me kulutetaan lihaa, sitä enemmän muille voi maapallolla riittää safkaa. Ja tilastot jatkavat allekirjoittaneen lannistamista. Nykyään härmäläiset pistelevät suihinsa purilaisia pihvejä ja potkaa kevyesti lähemmäs 80 kiloa vuodessa. Se on 5 kertaa enemmän kuin hullun keittiömestarin rakkaiden vanhempien lapsuudessa tehtiin. Silloin syötiin järkeviä määriä, nykyään ahmitaan kuin olisi joka päivä jumalauta joulu! Totuuden nimissä olen pakotettu blastaamaan. Sama meno valitettavasti jatkuu. Sama meno on nimittäin kaikkialla muuallakin, kun elintaso ja väkiluku nousee. Vuonna 2050 meitä tulee olemaan posselaisia käsittämättömät saikedeelliset 9,1 miljardia, joista suurin osa budjaa kehitysmaissa, jonne hampaitaan teroittelevat pikaruoka-imperiumit aikoo iskeä kuin sika limppuun. Lihan tuotanto tulee räjähtämään. Vaan jossain sen helunan pitäisi laiduntaa, jotain sen pitäisi syödä, ja jossain se rehu pitäisi kasvattaa. Ja sitä ei voi maapallo mitenkään kestää. Merkele. Kaikki kaunis viedään. Vitun hipit! Voiko snaddari ihminen mitenkään muuttaa mitään, vai onko kaikki toivo meiltä miitinmättäjiltä menetetty? Pitääkö tässä heittää uunikintaa tiskiin vai? Aina on toivoa. Kunhan alkaa kelaamaan mitä, miksi ja miten syö, ja ennen kaikkea kuinka paljon. Loppujen lopuksi, elintarviketeollisuuden on pakko toimia niin kuin kuluttaja lompakollaan äänestää, ja kollektiivisen ravintotajunnan laajamittainen muutos voi alkaa!
Joo, joo, aamen. Lastaus loppuu tähän, mutta mitä sitten siinä tänään syötäisi? No, mä ajattelin tietenkin ekologista lähiruokaa, joka ei saastuta, mutta jos on kaikki ravintoarvot kohillaan, nimittäin. Äidin maitoa. Sä voit käyttää mutsin mölyä melkein kaikkeen leivontaa tavallisen maidon asemesta, ja tänään laitellaan siitä herkulliset omenamuffinsit, eli muffelit. Tarvikkeet. Yksi mutsi. Terveys tarkastettu. Hivakka ja streptokokki voivat välittyä äidinmaidon mukana, joten teidän tulee vaatia ennen lypsyä tähän tehtävään valitulta omalta tai lastenne äidiltä terveen paperit. On myös hyvä muistaa, että äidinmaito ei ole läpikäynyt Louis Pasteurin bakteerit tuhoavaa kuumennusmenetelmää, joten käytetään se mölberi aina tuoreena. Ja sitten nämä meidän muut tarvikkeet on tässä, eli 5 desiä jauhoi, ruokalusikallinen levijauhoa joukkoon, teelusikallisen verran suolaa, kaneliin. Ja nää pitäis sit vähän niinku smikshailla. Noniin, no mut sit meillä on tos noin kuivat ainekset, on vähän niinku sekasi. Hyvä, kiva. Meillä on tos yksi kananmunan valkuainen, pannaan toinen. Sitten hunajaa. Ois ehkä kannattanut käyttää mikron kautta, niin hei sinne tuotannolle tiedoks vaan. Mielellään jos sulla on mahkui, käytä jemeniläinen hunaja. Se on paras hunaja, hunaja, hunaja. No herra jessus senttä, mikä meinas unohtu? Mutsin mölö. Ja tätä mutsimölöhän tulee se 2,5 desiä, eli suurin piirtein sanoisin, että rehevällä rouvalla semmonen molemmat munkit, kun puserretaan sinne maljaan, niin siitä tulee se semmonen reilu 2 desiä, vähän riippuen tilanteesta, onko se vauva imeskellyt kuinka paljon tai kuinka paljon isukille on mennyt. Pilkotaan se 2-3 omenaa ja suoraan sanottuna mä en jaksa. Tätä ei voi olla pyykkomaan, joten tää omenamäärä riittäköön. Ja sit sekoitellaan vielä kuivat ainekset lopuksi joukkoon. Ja sit vatkataan niinku hullun mulkku mielettömän perseessä, elikkä niin kauan kunnes tulee smoothie blandi, se nyt taikina on valmis. Sitten vaan tursutellaan ja pursotellaan taikinat muotteihin ja törketään, niinku meidän ammattikokit sanotaan, koko paska tonne uuniin. 200 astetta 20 minuuttia. Mitäs rapinaa sieltä kuuluu? Pitihän se arvata. Osa kotikokeista pinkoilee ja stressaa. Nyt heitetään ne kynät helvettiin, nimittäin kaikki reseptit löytyy. Oppuksesta kulinaristinen seikkailukirja. Tulevaisuudessa myös sinun paistinpannullasi tirisee karjalihan sijaan hyönteisproteiini. Valmistaudu! Mahtava tuoksu uunista nousee, se ilmassa haistetaan. Muffelitäppelileivonnaiset ovat valmiit. On siis aika ratkaista, kumpi meistä pääsee mäsäyttämään näitä Daisarimölön elämännesteen ryydittämiä baakkeja. Noin, jees. Oletko valmis? Hyvä. Noniin. Okei. Okay. Okei. Okay. Yes. Yksi, kaksi, kolme! Ja mä voitin saksillani! Ai miten kivasti voitin saksillani! En varmasti vittu vedä, uus kaba. Aha, no otetaan sitten. Noni. Okei. Yksi, kaksi, kolme! Ei vittu, joo vittu totta. Ainoa, millä mä olisin voinut voittaa, niin sit käy näin. Oi vittu, mikä jäbä. No mut mitäs tässä? Tänähän on mukava kilpailu. Sä oot itse juonut kuule tota samaa mölöä ja kasvanut sillä, tullut tuollaiseksi kuin olet. Niinpä, niin. Samalla maidolla, samalla kamalla, joten mitäs tästä nillittämään? Oikeassa olet. Siirrytään siis kirkkaampaan saliin saman tien. Aina. Noni. Luuletko pääseväsi näin vähällä? Mulla on sulle pieni ylläri. Otappa kamera. Mitä nyt on taas? Arvaatko, mitä näistä valmistetaan? No haista nyt vittu! Näistä kuule tehdään sulle kyytipojaksi valko-venäläinen. No, mitä siihen nyt sitten tulee? Tuttipullollinen maitoa, hieman Finlandia vodkaa ja kahlua likööriä. Tää oli todella härski yllätys mun mielestä. En voi hyväksyä. Etkä ymmärtää. En ymmärrä enkä hyväksy. Sitten vaan tuttipullo rullaamaan. Voi vitsi. Herra jessus. Oho, oho, nyt on härski. Turha kuule valittaa, se on suomalaisen luomumutsin mölöä. No niin, se taitaa kyllä olla. No
erittäin hyvää muffinsia ja jos vielä kahvit tähän saisi, niin eikö epäröisi tarjoilla muillekin? Siinä miten toi rasva kertyy tuohon pinnalle hyvin, hyvin diipeillä leveleillä. Niin on ihme, että vauvat on läskejä. Luulit sä, että tää menee näin helpolla? Kaalas kuule se valko-venäläinen tuttipulloa. No! Voi jumanka, mutta miten ne jäät sinne nyt sitten, hei? Jäät jätät ulkopuolelle. No ei, kyllä se on jäillähän drinkit juodaan. Se on ölökytämäläkytä, ölökytämäkkää. Miltä se maistuu? No vitu hyvältä, jes! Menikö se suuhun? Etkö se nielassu sitä? Menis täysin läpi. Siis missä tahansa Pintaliiton mestassa, kun tulee se juoppo julkis ja tilaa sen tarjottimellisen valkovenäläisiä. Mun mielestä oikein hyvä olisi lyödä sitä äidinmaitoa. Ehkä se vähän rauhoittaisi sitä meininkiä näissä seduloissakin, kun tulisi semmonen joku hormoni, mikä niissä on ehkä joku... Syntyisi aivoissa, syntyisi joku yhteys muistijälkeen, jossa niin kuin haetaan turvallisuutta ja sellaista niin kuin rauhallisuutta. Et loppu se saatana iäikunen möykkääminen ja öykkääminen ja perseen heiluttaminen ja muu. Pysyttäisi olennaiseen. Mä suosittelen tätä kaikille alkoholisteille, koska alkoholistathan unohtaa syödä. Ja tässä tulisi vähän niin kuin samassa paketissa ne tärkeät ravinteet ja sitten se viinan paska, mitä kuitenkin se murjottu mieli kaipaa ravinteekseen. Mieltähän siis muuta loppuun jölköttelemään kuin että toivotaan tämäkin ekologinen, saasteeton ja ravitseva lähiruoka toimii. Yksinkertaisesti. Kaikilla leveleillä. Mad Cook kiittää ja kuittaa. Ja seuraa pääkokin päiväkäsky. Mahdollisimman pieni kuormitus on Mad Cookin suositus. Aiheetonta mättämistäsi ja kaiken säällisyyden rajat ylittävää lihan himoasi ei tule jatkossakaan suitsimaan dollarin kuvat silmissään ympäristön tuhoamiseen ja tehotuotantoon flipannut elintarviketeollisuus, vaan tyly totuus on se, että ainoastaan sinä voit ottaa sen haarukan kauniiseen handuun ja vaikuttaa siihen, että ehkäpä vielä 50 vuoden päästä meillä kaikilla on puhdasta vettä ja ilmoa hengitettäväksi. Myös mielipuoli mesu lupaa jatkossa syödä vähemmän lihaa, vaikka se ajatuksena tuntuukin aluksi kammoittavalta. Mutta eihän lapsellekaan anneta joka päivä karkkia, vaikka se on hyvää. Älkäämme olko lapsia. Yksikin lihaton päivä viikossa vähentää tehokkaasti ilmaston lämpenemistä. Oliko tää tässä? Yes. Hyvä. Meitsi paistaa nyt pois kuleksimasta nämä ylijääneet lihat. Hirveä nälkä. Vasta uvo! Vittu nittu hipit! Että yksi lehmä sprägäilee päivässä 250 litraa metaania, joka on, kuten kaikki me higarit, jotka emme nukkuneet koulun kemian tunnilla tiedämme, yli 23 kertaa hiilidioksidia taakimpi kasvihuonekaasu. Koko maailman karja heittää leijaa siinä määrin, että kantturat ja svainit ruffuttavat yksinään yli kolmasosan maapallon kasvihuone metaanipäästöistä. Siihen kun lyödään vielä... Tervetuloa Mad Cookin ilmestysmajaan, jossa tällä kertaa luennoidaan ekologisesta aterioinnista. Tämä on elintarviketeollisuuden käsitys eläimestä nimeltä lehmä. Se saattaa olla herkullinen, mutta hiilijalanjälkensä puolesta se on täysin töykeä elikko, joka kuluttaa vuotensa ryhtäilemällä ja piereskelemällä ilmakehään reikiä. Jokainen tietää, että lentäminen nykyaikana ei enää kukaan aistiva, tunteva ja tai ajatteleva ihminen voi yksinkertaisesti ohittaa olan kohautuksella lihateollisuuden perkeleellistä epäekologisuutta. Joten valitettavasti en voi vittu minäkään. Vittu nitu hipit!
Tällä kertaa asia olkoon siis pihvi. Valitettava fakta kaikille meille, jotka olemme allergisia tofulle, on se, että kiesailu ja muu liikenne saastuttavat planeettaamme saatanasti. Mutta ainakin minulle tuli hiljattain täytenä ja hyvin ikävänä yllätyksenä, että lihateollisuuden ilmastopäästöt ovat aivan samalla levelillä. Siellä kotisohvilla luutuneimmat mankelinaamat jo nillittävätkin, että rantala disauttaa lihahommia, vaikka on aikalaistodistusten valossa itsekin fistannut mittavan määrän miittiä alas kurkustaan. Ikävä todeta, mutta...